No niin, terve, terve, meidän se nimi on Jonttu Vlogs ja tervetuloa uuteen video pari. Tää on koronavlog joku, mä en nyt muista, katsotaanpas mitä se on. Jos mä näen täällä, kun täällä on tullut muitakin videoita, kun meillä on koronavlogia. Näitäkin nyt tulee sitten aktiivisesti ja olisiko koronavlog 16, jos en muista väärin. Eiku, joo, neli. Mä olen viimeksi tehnyt yksi viikko sitten ja se on 14, eli 15. Ja joo. Kyllä. Jos tää rokotustahti muuttuu niin kuin nopeammiksi ja sit toi jos tää rokotus auttaa, että tää korona menis pois Suomesta, niin mä varmaan sit lopettelen tähän projektin. Ja mä en tiedä mitä mä teen, piilotan tuota mun koronavlogi tai koronavideo ylipäätänsä, mitä mä olen nyt tehnyt joku 140 korona-aiheesta videoa. Niin, piilotanko vai en? No mä laitan teille mielipiteenä tonne yhteisöön, että mitä mä teen, jos korona poistuu ja mitä mä teen vlogeille, niin koronavlogeille. Niin mä laitan sitten äänestyksen tämän videon jälkeen. Nyt näitäkin tulee ihan jokapäiväisesti ja joo. Kyllä. Tai on mun hetkonen varmaan jo neljäs video tänään. Yps. No. Minä rupean ajattelemaan olla täällä tosi aktiivinen. Ihan tosi aktiivinen. Joo. Sen takia. Ihme, että kukaan faneista ei ole vielä tehnyt mulle niinku introja. En mä varmaan niitä varmaan ottaiskaan käyttöön. Tai mistä sinä tietää, ottaisko käyttöön vai ei. Joo. Kyllä. Joo. Mä toivoisin tosiaan, että pääsisin munamarkkinoille ja karjuteltaan. Katsomaan vähän Ivania. Joo. Toi mua kiinnostaa toi Hitman-peli. Voisko sinä toivon ehkä joululahjaksi? Kun en mä tiedä synttärilahjaksi enää toivoo. Joo. Teki sinä sitten Let's Play tonne pelin kanavalla, niin kuin mä olen nyt
ruvennut vähän niinku pelaamaan Killzoneen, niin mä olen nyt tehnyt tota Killzoneen läpipelu, mutta mä en oo, mun on pitänyt julkaista, mut mitä sille voi, netti on mitä on. Että joo. Kyllä. Joo. Mutta hei, tämä video aina olla nyt tässä. Mä rupen nyt editoimaan näitä ihania videoita jo, ja niin en tiedä editoiko, mut niin nautin ajastani vielä kun voin, ja niin se on moro.